SB Golf. Yleisimmät vikatilanteet simulaattorissa. Normaalissa tilanteessa pelin pitäisi näyttää täältä. Kulman tietokonenäytöllä näkyy sama kuva kuin lyöntikankaalla, jonne projektori katossa heijastaa. Pelasitpa mitä tahansa modia tässä, niin lyönnit pitäisi näkyä tässä lisänäytöllä tuon kameran välityksellä näin. Mikäli lyöt simulaattorissa eikä lisänäytöllä näy lyöntiäsi näin, tai se ei luuppaannu, kuten kuvassa näkyy, näin on oikein, niin sinun pitää mennä hiiren kursorilla täältä oikeasta laidasta läpi, niin pääset kursorilla tuonne lisänäytölle käsiksi ja siellä menet tuohon, painat tuon lumpin päälle ja sitten tuosta play-nappia. Ja suosittelen nopeuttaa tuo puolikas hidastus 0,5, niin silloin lähtee pyörimään video näin. Eli oikein. Toinen vikatilanne on, että lisänäytöllä ei näy mitään kuvaa tai jos näkyy kamera, niin siinä näkyy jotain no camera selected tai jotain muuta. Kamera ei toista, vaikka olisi oikein lisänäyttö päällä. Ensinnäkin lisänäyttö ei näytä yhtään mitään oleellista, kuten näette, jos olette päävalikossa, eli tässä näkymässä. Pitää olla käynnistettynä joku mode, kuten Range tai Courses, jotta tämä näyttää jotain. Eli kun käynnistätte pelin, tähän vaihtuu se pelin näkymä tuohon lisänäytölle. No sitten kun teillä on se peli päällä ja tässä näkyy jotain tietoja, niin jos ei siinä silloin näy sitä kameraa, niin silloin pitää varmistaa yksi asetus. Eli tämän asetuksen voitte varmistaa joko pelissä tai tässä päävalikossa, pääsette kummastakin käsiksi tähän. Eli menette tässä päävalikossa oikeaan alakulmaan, tuolla missä on noin SB Golfin vieressä 3 viivaa, painetaan siitä ja seuraavaksi painetaan tuosta sitten Settings. Avautuu tällainen valikko. Tässä valikossa menen oikeaan yläkulmaan, missä lukee Extended Screens, painetaan sitä kerran. Nyt mä vaan avasin tämän valikon ja kuten tässä taustalla kuulitte ja myös näitte, niin tuolla toi kamera muuttui oranssin värisestä vihreäksi ja kuuluu toi pimpeli pom. Se on oikein. Ja nyt ei kaikki toimii. Nyt se kamera alkaisi toimimaan tuossa, jos on oletuksena kaikki oikein muuten. Eli tässä valikossa ei pitäisi tarvita tehdä yhtään mitään, jotta kaikki toimii. Jos kuitenkin on ollut joku hieman yliinnokas täällä ja ei ole lukenut tätä lappua, eli ethän säädä näyttöjen kameran tai Extended Screenin asetuksia, niin voi olla, että tästä vihreästä valosta huolimatta niin ei näytä tuolla oikein tuolla lisänäytöllä. Eli tästä näkymästä voi sitten varmistaa, että voidaan tässä katsoa läpi nämä asetukset. Eli näyttö 1 on tuosta valittu, niin siellä oikeat asetukset on näin. Eli tuossa valittuna tuo ja sitten tästä tuo split screeni ja siinä oikein on video 1, tämä on se kamera, mitä se lyöntikamera näyttää tuossa ja sitten on impacti. Sitten näyttö 1, kun sitä painaa kerran, niin sitten siinä on valittuna oranssina noi ja off. Eli nämä on ne oikeat asetukset, millä kaikki toimii varmasti. Voitte tästä katsoa. Ja sitten vaan savea ja kaikki toimii sitten sen jälkeen. Jos ei toimi, niin soittakaa tuohon firman numeroon, mikä on tossa. Tähän loppuun vielä muutama nopea vinkki kautta huomio. Eli yksi on, niin jos tutka ei lue mitään lyöntiä tuolla näytöllä, niin varmistakaa, että te ole tätä oranssia lyöntitutkaan edustaa tukkinummilla esimerkiksi golfbagilla, koska silloin se ei pysty lukemaan tuota lyöntiä. Ja tarkin lyöntialue on silloin, kun golfpallo on tähän nurmikkoon mustalla piirretyn rajan sisäpuolelta lyöty lyönti tonne. Noin. Meillä täällä SB Golfilla on pelattavissa yli 400 eri golfkenttää. Kenttiin pääsee pelaamaan päävalikosta, kun menee tähän Coursesiin, eli painetaan sitä. Ja täällä avautuu sitten tämmönen golfkenttänäkymä. Ja täällä on tämmöisiä välilehtiä, missä on sitten jonkin verran golfkenttiä. Aloittelijoille suosittelen par 3 kenttiä. Ne on semmosia huomattavasti lyhyempiä golfkenttiä. Niitä on miellyttävä pelata aloittelijana.
Mutta niin, näistä oli välillisesti valinta mikä hyvänsä, niin täällä näkyy vain pieni osa meidän golfkentistä. Eli laajaan kirjoon pääsee noista golfkenttiä, kun mennään täältä suurennuslasista, niin täällä avautuu tämmöinen erilainen näkymä. Ja täällä voi filtteröidä esimerkiksi difficultyn perusteella vaikka 2 tähden kenttiä, eli 2/5 vaikeusaste, ei kovin vaikeita kenttiä, niin täällä sitten näkyy. Ja kuten näette täältä palkista, niin tässä niin kuin näkee, että näin paljon golfkenttiä on pelkästään 2/5 vaikeusasteella ympäri maailmaa meillä. Eli täältä pääsee kaikkialle käsiksi. Jos katsotaan kaikkia, niin hakupalkki menee erittäin pieneksi. Täällä on siis aivan älyttömästi näitä kenttiä. Ei muuta kuin napakoita swingailuhetkiä teille ja nähdään. Kun tulet simulaattoriin ja mikäli näyttää tilanne tältä, eli lyöntikankaalla näkyy kuva ja lisänäytöllä näkyy sitten tälleen pelin kuva ja tietokoneen näyttö on pimeä, niin syy on todennäköisesti se, että joku on sammuttanut tämän tietokoneen näytön. Sen saa päälle täältä alalaidan alapinnassa olevalla painikkeella. Toista kun painaa, valo syttyy tuohon ja kuuluu joku pimpeli. Käynnistämisen jälkeen tilanne voi edelleen näyttää väärältä, eli tältä. Nyt mennään samaan asiaan, eli mitä aiemmin käytiin läpitse, eli mennään tänne asetuksiin tuolta oikeasta alakulmasta, 3 viivaa ja settings, ja mennään tänne extended screens asetukseen. Siinä voi vilahtaa joku tämmöinen lataus. Ja sitten täältä vaihdetaan asetukset samaksi kuin mitä ne oli siinä aiemmin videolla, mitä näytin nämä extended screenin asetukset. Ja homma toimii sitten taas. Vaihdoin ne asetukset sen aiemman kohdan mukaiseksi, eli tällaiseksi, niin kaikki toimii taas oikein. Extended Screens -asetuksissa varmista, että täällä kamerakohdassa, kun sitä painaa, niin valittuna on tämä Streaming Webcam, eli vihreä täppä on pelkästään tossa.